On mulla häntä, on pää, mut ei päätä. Olkoon kakkapuikko taikka keitto, mä olin osuutena tarkka heitto. Katiukantti, katiukantti. Ei ole olo tylsä eikä jäärä, päivällä kun on tietty päivämäärä. Katiukantti. Se vihdoin Viho viimeinen kaupan kassi! Arvaa Rontti, mitä se tarkoittaa! Etkö sano siihen mitään? Miten niin, kappaska? Mitä? Minä olen iso mies, enkä minä käy joka päivä kaupassa. Ai niin! Piti testata häsistä. Oho. Tässä päästäänkin aika korkealle. Toimivatko ne niin hyvin kuin luvattiin? No toimivat! Nyt mummu voi tulla kaikkiin huvipuiston vempaimiin. Pattika, pattika, pattika. No, miltä minä näytän? Miltä? Näytäkö kylmältä? Joo. Oi, tuutti lisäri. Pelottaa. Naurakoon vaan. Vielä minusta tulee niin homo, että nuo kaksikin muka oikeaa ritariin juoksevat kurkuun. Rusinantte kuninkaan! Rusinan pattika, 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 pattika. Armollinen kuningas, saanko tulla? Ritari-opettaja Ivan Hoholta tuli kirje. Ja lue. Ja lue. Kansalaiset menehtyivät Virossa ennätyksellisesti. Katoamisluvut kerääntyivät. Moi, Ilpo. Kuninkaan linna sijaitsee aivan liian perseessä. Etsintä kuulutetun huttisun Robin Huttusen maita. Terveisin ritari-opettaja Ipsi Mola. Ritari piti olla ritari ja nyt ritari on perunna. Mitäs nyt tehdään? Ei minusta tule koskaan tutrita. En minä sitä tiedä, mutta ajattelen loppuun asti. Kuningas saa ritarin ja sinä kokan. Niin. Ja sinä saat kunnia olla turvaan. Ja vielä pesäpallomaa.